Hiusten lähtö koskettaa jossain vaiheessa elämää useimpia miehiä, jopa nuorella iällä. Ongelma alkaa usein hiuspohjasta. Sen tasapaino heikkenee ja hiustupet menettävät elinvoimaansa. 4 Reasons Base on tuotesarja, joka tarjoaa miehille huipputeknologiaa hiusten lähdön ennaltaehkäisyyn. Base-sarjan ytimessä toimii DNCG Complex-teknologia, joka yhdistää 3 tieteellisesti tutkittua aktiiviainetta, jotka vaikuttavat suoraan hiuspohjan hyvinvointiin. Diaminopyrimidiinioksidi vaikuttaa hiustupen ympärillä. Se auttaa ehkäisemään kollageenin kovettumista, jolloin hiuksella on tilaa kiinnittyä hiustuppeen. Niasiiniamidi rauhoittaa hiuspohjan ärsytystä, vahvistaa ihon suojamuuria ja auttaa palauttamaan hiuspohjan luonnollisen tasapainon. Kun hiuspohja voi hyvin, hiuksilla on paremmat edellytykset kasvaa. Kofeiini stimuloi hiuspohjaa. Kun verenkierto vilkastuu, hiustupet saavat enemmän happea ja ravinteita. Näin hius kasvaa vahvempana ja elinvoimaisempana. Yhdessä nämä 3 tehokasta aktiiviainetta muodostavat DNCG-kompleksin, joka toimii Base-sarjan hoitotuotteiden ytimessä. Osana päivittäistä rutiinia Anti-Hair Loss Shampoo ja The Serum auttavat ehkäisemään ennenaikaista hiusten lähtöä ja luovat hiusten kasvulle optimaaliset olosuhteet. 4 Reasons Base. Grow your confidence.